Noniin. Joo. Sitten vedetään. Sillä kun kulhopäis kuuluu. Kameran päällä ja flektion päällä, hyvä. 25 sekkaa. 5, 4, 3, 2, 1. Jahana. Sitten oikeeta voi mennä. Ja oikee tonne ylös. Ja sit vasuria sinne. Mene vaan, mene vaan, mene vaan, mene vaan. Ei se käänny mihinkään. Hyvä. Siitä yli voi mennä. Ja voi mennä, voi mennä. Vähän kiristyy, mene vaan. Hyvä. Ja vasuria sieltä. Voi mennä, kääntää vähän, mutta mene vaan. Mene, mene. Hyvä. Pitkä. Ja oikee kato itse. Ja menee jo. Ei mitään, nyt pidät pohjassa vaan. Ja oikee. Voi mennä. Hyvä. Ja nelosta kaappi. Ja oikee. Voi mennä, voi mennä, voi mennä. Hyvä. Ja sieltä yli. Ja sit lähtee vasenta tonne ylös. Näyttää aika loivalta. Onkin loiva. Mene vaan, mene jo. Ja se sit vähän kääntää. Ja tiukempi oikee. Ja menee. Ja menee. Hyvä. Ja vasenta. Voi mennä, voi mennä, voi mennä. Mene, mene, mene. Näkyy kaukaa tuolta puitten latvat. Mä mennään vaan yli. Ja sit tuolta kääntää vähän enemmän vasen. Voi mennä jo, voi mennä jo. Hyvä. Ja sit voi mennä vasen. Mene jo, mene, mene, mene. Ja kääntää, hyvä. Ja oikein ylös voi mennä, näet läpi. Sitten tämä kääntyy. Tää kääntyy. Ei kauheasti kääntää. Hyvä. Ja oikealle maaliin. Hyvä. 3.18 jotain sain nää kellotukseksi. Joo. Se tuli ihan ok. Parin kohtaa vähän pumppuu, mutta niin varmaan otti kaikki muutkin vähän rauhassa. Stopille seis. Ai. Vittu mitkä pooret. Lähdetään siitä vähän alamäkeen. Viisi, 4, 3, 2, 1. Jahana. Ja vasenta voi mennä. Ja oikee voi mennä. Ja vasen voi mennä. Ja oikee voi mennä. Menee vaan. Ja sit sieltä kiristyy vähän alas. Ja vasen perään menee. Hyvä. Ja voi mennä yli. Voi mennä yli. Mene. Hyvä. Ja menee vasen ja samanlainen oikee. Voi mennä. Menee vaan. Hyvä. Ja samanlainen vasen. Hyvä. Ja menee. Mene. Hyvä. Ja sit vähän kääntää. Ja yli. Ja sieltä vasuria. Mene. Hyvä. Sitten ihan vähän kääntää taas. Ja mene jo. Mene yli. Hyvä. Ja tuolta menee loivana. Ihan vähän kääntyy, menee loiva. Mene vaan. Hyvä. Ja loiva vasen. Samanlainen. Hyvä. Ja siitä yli. Ja tuolta yli. Ja sit tulee vähän vasenta. Ota vähän pois. Hyvä. Ja 4-vitonen oikee. Ja sit heti vähän kireempi kuin 4-vitonen. Ja heti perään 90 oikee. Tässä. Hyvä. Ja vasenta yli. Ja anna mennä oikeeta sinne vaan. Sinne vaan.
Ja voi mennä. Vasenta. Vasenta menee. Ja siitä yli. Ja nyt menet vaan. Mene vittu. Tää menee täyttä. Ja menee. Ja menee sit tuolta vähän kääntää, missä on porukka. Vähän kääntää. Hyvä. Hyvä. Hyvin tuli. Ja sitten voi mennä. Ja voi mennä tonne. Loiva oikein. Hyvä. Sitten tuolta tiukka vase. Pyöree. Ei oo leikkauseste, niin sisään vaan. Sisään vaan siihen ja sit tiukka oikein perään. Tiukka oikein. Hyvä. Ja oikeeta sinne. Ja vasenta voi mennä. Voi mennä. Se rengas puree kyllä. Sitten tää kiristyy ihan vähän. Ihan vähän kiristyy. Ihanaa maali. Hei! Oliko hauskaa? Tuli aika hyvin. Mun mielestä. Yksi turha pumppu ja se oli sen takia mä sanoin, että kato. Ai että, on kesä nyt. La. Laita jos kamera jopa. Ai vittu. 5, 4, 3, 2, 1. Ihanaa. Ja sinne voi vasuria mennä. Voi mennä. Hyvä. Ja yli. Vasenta laitaa. Hyvä. Ja oikein vähän kääntää. Ja menee jo. Ja samanlainen vase. Hyvä. Ja oikeet sinne. Menee. Ja menee. Ja vasen menee. Mene. Vähän kääntää. Hyvä. Ja voi mennä. Vähän kiristyy. Kiristyy. Hyvä. Ja oikeeta sitten. Samanlainen. Hyvä. Ja menee vaan. Ja yli. Ja vasen loivana sinne voi mennä. Mene vaan. Kaasu pohjas. Hyvä. Ja oikealle tuonne mettä sisään. Ei oo paha. Anna mennä. Anna mennä. Hyvä. Ja samanlainen. Menee vaan. Ja oikein vähän kääntää. Hyvä. Ja yli. Yli vaan. Vittu, että on pöppyrä. Hyvä sentö menee. Mene vaan. Hyvä. Ja oikein. Samanlainen. Ja vasen. Kirra. Hyvä. Ja menee. Ja menee vasen. Ja menee oikein. Ja menee vasen. Sitten tullaan risteys oikein asfaltilla. Tää on se paha. Pienelle tielle. Oho. Lähti vähän puske. Yli vaan. Ja menee vaan se. Ja oikein menee. Sisälle vaan. Hyvä. Ja sieltä vaan se vähän kääntää. Hyvä. Ja oikeeta siitä vähän kääntää. Hyvä. Sieltä oikee, kato. Vähän pois. Hyvä. Ja oikee ylös. Ja voi mennä. Ja vasen, kato. Joo, menee. Hyvä. Ja kiristyy vähän. Ja oikeeta voi mennä. Ja vasenta, kato. Ja menee. Hyvä. Ja oikeeta sitten. Kääntää vähän. Hyvä. Ja vasenta voi mennä. Voi mennä. Ja vasen menee. Mene. Kääntyy. Hyvä. Ja oikee alas. Mene. Hyvä. Sit vasuri mettä sisään tähän pystyy. Menee.
Ja oikee. Mene vaan. Hyvä. Vähän kääntää. Kääntää. Hyvä. Tuolta menee täys vase, täys oikee. Ei ollutkaan oikeet. Tuolta mennään mettä sisään. Ui vittu. Ja oikee perään voi mennä. Ja oikee. Mene. Ja vasen voi mennä. Voi mennä. Ja oikee tiukka perä. Ja vasen voi mennä. Mene vaan. Vähän kääntämään. Ja oikee perää. Oho. Ja vasenta siitä vielä. Mene jo. Mene. Hyvä. Ja oikee tiukempi maalin jälkeen. Joo. Hei. Isolle tielle tarvitsisi ihan hiukan rohkeut lisää. Muuten tulee tosi hyvin. Unohdin pysäyttää kello, mutta se oli noin 10 minuuttia. 5, 4, 3, 2, 1. Ja no. Ja oikee yli voi mennä. Ja vasen. Ja tuolta yli. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja vasenta. Voi mennä. Ja yli. Ja nelosta tuohon. Näet varmaan itekin, et voi mennä. Hyvä. Ja vähän pois. Mene. Hyvä. Ja sinne vaan. Oikeeta. Ja vasenta menee. Ja vähän kääntää. Ja menee. Hyvä ja yli. Ja oikee. Ja sit toi vasuri vähän kääntyy. Ihan vähän kääntyy. Hyvästi ja menee oikee. Ja voi mennä. Ja oikee siitä. Mene. Hyvä. Ja oikeeta sinne. Voi mennä. Hyvä. Ja vasen perään. Samanlainen. Hyvä. Ja oikeeta. Voi mennä. On vähän nopea tie. Ja yli. Ja sit tulee risteys vasen tuolta. Tuolta risteys vasen. Pyöree. Mut on aika tiukka. Ja tuli hyvin. Ja sit vaan hanaa. Ja anna mennä oikeeta siitä. Ja oikeeta tonne luivana tonne mettään. Vähän läpi. Sinne vaan. Sit on se samanlainen ylös. Hyvä. Ja sit oikee loiva alaleikko. Hyvä. Sit tulee kupin paikka. Varoitus. Ei oo tiellä, varmasti voit mennä. Ei oo tiellä. Aatu. Noniin. Ja oikeeta siitä. Alas, mene vaan. Ja oikee. Ja loivempi vasen sitten. Ja yli. Ja vasenta. Ja sit tulee sillan kaiteet. Sit rakennusten välistä heittävä vasen. Anna mennä kolmoselta, sidon vähän. Käännä ja sidon. Vähän. Vittu, tuli hyvin. Ja voi mennä. Ja oikeet voi mennä. Hyvä, vasen menee. Ja vielä pari mutkaa menee. Ja sit kääntää. Ei paljon, mutta menee vaan. Ja menee. Sit oikein menee. Ja
Ja sit toi menee loivana yli oikealle. Ja menee vaan. Anna mennä täysin vaan yli. Hyvä. Ja siitä yli vasen. Ja tuonne mettälaita kääntää mettälaita. Ja vasenta. Ja menee. Ja oikeeta ja voi mennä seuraava. Vasuri. Varoitus. Varoitus. Vauhti pois. Ja vasen. Ja voi mennä. Hyvä. Aikaisin varo. Ei oo, ihan vittu aikaisin. No muut ottaa kans pois. Vasenta ja sit oikein vähän kääntää. Ei paljon, no vaan. Tuolta voi mennä ihan niinku yli. Ja siinä loiva. Ja menee jo. Menee sinne vaan. Ja yli suoraan. Hei! Aatu pois vai jätäks voitos? Jep. En tiedä yhtään mikä oli aika, kun se lähti se kello liian aikaisin, mut vittu se alku oli nopeet. Ihan vitun nopeet. Muuten tuli kyllä hyvin. Jep. Aatu oli mennyt aika huono. Niin oli. Se oli ihan valmis. Stopille 6. Oli muuten vähän vitun hyvä se lytenkin paikka. Ai joo. Mistä tuli lähdö? Oisit hiukan varmaan laskenut sinne, jos en ois sanonut kääntää. Jep. Tää hiukan haittunut. Vittu kun nyt teki ihan tauluun. Joo. Miten vittu se Aatu tosta tolleen? En mä tiedä, se oli oikeesti laskenut varmaan yli. Niin sillä Niin oli varmaan takaista nostama. irti ja kaikki. Joo. En mä niin pitkällä kerennyt kattoo. Mä näin vaan. Mä sanoin vaan sulle, kun ne otti vauhtia kaikkea pois, niin sanoin, että anna mennä, että ei voi olla tiellä. Jep. Jos tossa menee, niin ei se oo tiellä. Ellei sit mene ihan jätös, mutta kun ei sitä näkynyt siitä läpi siitä, että ois ollut porukkaa. Tultiin 7,8 pohja. Jumalauta. Kova. Kova. Elämäni ensimmäinen pohja-aika niinku tähän mennessä. Joo. Ei vittu, hei mä oon sun 2 kaljaa velkaa. Vittu. Äijä rupes ajaa kilpaa. 5, 4, 3, 2, 1. Jahana. Ja voi mennä vasen oikein. Eikö ei meikkä menee suoraan vittu. Ja vasenta voi mennä. Hyvä ja yli. Yli vaan. Ja oikein loiva. Ja loiva oikein tonne ylös. Loiva. Ja yli siitä. Voi mennä. Ja oikeeta. Hyvä. Ja voi mennä. Voi mennä. Mene. Ja vähän loivempi vaan. Hyvä. Hyvä. Ja oikein. Yli. Ja voi mennä. Ja voi mennä oikein. Mene oikein. Mene. Hyvä. Ja loiva vasen. Ja loiva oikein. Sitten tulee huomio. Kääntyy ennen tuota puuta. Loivana. Ei oo paha. Hyvä. Ja vasen ylös. Sitten tulee takapiikki oikein. Ihan kohta. Vasurin jälkeen. Siellä voi mennä. Ja oikein. Alas se tuolta heti takapiikki oikein. Tästä näin. Ja kaikki vauhti pois. Hyvä. Meni vähän irtopöppyrä, mutta ei haittaa. Ja vasen voi mennä. Ja oikein. Ja vasen alasta. Ja oikeeta. Voi mennä. Oho, se vähän kääntyi. Ja vasenta. Hyvä. Ja kato. Ja mene. Vittu et kääntyy löytää tie. Ja sinne menee. Ja voi mennä vasenta.
Ja yli. Hyvä. Sitten tulee huomio, nyppy oikein tolppa ulkon. Tää keventää ja kääntää vähän. Ennen tuota tolppaa. Sinne vaan. Hyvä. Saman tyylinen oikee. Ja samanlainen vasen, vähän tiukempi. Vähän tiukempi. Joo, ja oikein sinne ylös. Hyvä. Siitä vaan ja tuolta yli oikee. Ja yli tosta vasenta laitaa. Ja yli oikein laita. Ja vähän kirempi vasen. Sinne vaan, sinne vaan. Ja oikein saman tyylinen. Ja yli vasemmalla menee täys. Ja menee sinne vasemmalle. Mene. Ja yli oikein. Ja vasen. Hyvä. Ja huomio hämäävä hypyn ylitys. Sido ihan vähän lähtee. Vähän hypyn jälkeen oikein. Mene vaan. Ja oikein. Ja vasen. Ja menee. Ja vasen ylös. Voi mennä. Ja oikein sinne ylös. Menee vaan, kiristyy vähän. Hyvä. Ja vasenta sinne. Voi mennä, kiristyy vähän. Menee vaan. Ja vasen, samanlainen. Menee vaan. Ja maali on vasemmalla kääntyvässä vielä. Voi varmaan mennä. Joo. Hei, oliko vittu hieno tie? Oliko? Oliko vittu hiukan hieno tie? Jaha, se olisi niinku viimeinen rykäs. Viimeinen rykäs, juu. Vähän reilu 6 kilometriä. Loivan oloinen oli toi eka oikein, mutta vähän ehkä sit on. 5, 4, 3, 2, 1, jahana. Joo, tosiaan loiva oloinen oli toi eka oikein. Pystyy aika hyvin menemään sinne. Pystyy varmaan menee, oli loiva oloinen. Joo. Ja loivana oikeeta siitä ja vasen. Ja oikee. Voi mennä. Ja vasen tiukempi. On oikeesti tiukka. Hyvä. Ja sitten en tiedä yhtään. Oikein. Ja vasen ja oikee loiva. Voi mennä. Voi mennä. Ja oikee. Ja vasen. Ja loiva oikee. Ja oikee. Ja tuolta vasen alas. Ja tiukka oikee. Ja sit ylämäkeen vielä tiukempi vasen. On oikeesti tiukka. On oikeesti tiukka. Hyvä. Ja oikee. Ja yli. Ja oikee yli. Maalin jälkeen on vielä tosi tiukka oikee. Kääntää 90 heti lipuilla. Noin. Hei, voitto. Onneksi olkoon. Saatana! Ralli pitää ajaa maaliin. Kyllä. Jumalauta. Viime vuonna eka pytty ja nyt eka voitto. On tää hienoa. Jumalauta. Sitten pysähdytään, otetaan potat pois. Vitun pitkä siirtymä. No voidaan me vähän matkaa mennä ja pysähdytään heti tähän.
Saatana, hyvä Tino. Vitu hyvin ajettu. Jep. Vittu, tuli hieno päivä. Maistuu. Maistuu.